Moro! Mä oon Tere Sammanlahti, kokoomuksen eduskuntavaaliehokas Uudeltamaalta ja tänään mulla on vähän erilainen video. Eräs herra V tuolta pohjoisemmasta Suomesta kysäs, että voisinko vastata muutamaan kysymykseen, koska hän las äidinkielen esitelmätehtävänä ja hän haluaisi tehdä henkilökuvan meikäläisestä. Aika imartelevaa. Ja mä oon itse asiassa auttanut aikaisemminkin muutamaa dokumentin tekijää, muutamaa graduun on antanut haastattelun. Ja mä kyllä ihan mielellään jeesaa ihmisiä, jos jotenkin vaan voin olla avuksi. Ja niin kuin sanottu, on tää kauhean imartelevaa. Joten sen pitemmittä puheitta, mennäpä asiaan. You the people have the power to make this life free and beautiful, to make this life a wonderful adventure. Ensimmäinen kysymys on, että mitkä ovat omat vahvuutesi poliittisella kentällä? Mä sanoisin, että ihan ensimmäisenä se, että mä oon tavallaan semmoisten eturyhmäkoneistojen ulkopuolinen. Mä en oo käynyt pitkää broileripolkua, enkä mä osaa establishmenttia, eikä mulla ole käytännössä minkäänlaisia taloudellisia sidonnaisuuksia yhtään mihinkään suuntaan. Mä en oo käytännössä velkaa kenellekään sen enempää rahallisesti kuin poliittisestikaan. No toki pankille, mutta pankki ei oo mua vielä painostanut politiikassa. Ja yksi ehkä isommista jutuista, minkä varsinkin nyt vaalien alla mä haluaisin sanoa, on se, että mua ohjaa aate, eikä semmonen neuroottinen kannatuksen haaliminen. Ja kun mua ohjaa aate, niin mä ainakin itse koen, toki hyvin subjektiivisesti, että mun viesti on ollut pitkään vuosikausia hyvin johdonmukainen. Ja aina kun multa kysytään jotain, niin se vapausaate ohjaa mua sanomaan ne samat asiat, mitkä mä oon sanonut jo monta kertaa aikaisemminkin. Että tavallaan kun kysymykset vaihtuu ja kysyjät vaihtuu ja yleisöt vaihtuu, niin varsinkin nyt vaalien alla monilla kärkipoliitikoillakin tuntuu ne viestit vaihtuva aina sen mukaan, kuka on kuuntelemassa. Ja mä katson, että mun kohdalla tällä tavalla ei käy, just näistä mun mainittamista syistä. No toinen kysymys. Miksi lähdit mukaan politiikkaan? No ihan aikoinaan silloin 2005, kun mä tulin Saksasta vaihto-opiskelemasta ja oli vapaata aikaa, mun yksi hyvä ystävä Pasi Oulusta kysyi mua mukaan kokoomusnuorten toimintaa ja oikeastaan sen isompia miettimättä yrittäjäperheestä kun olin, niin ajattelin, että ok, tää voisi olla se pumppu, jossa mä voisin ehkä vapaa-aikaani käyttää ja hetkeäkään en sitä päätöstä ole katunut. Oli todella antoisat useampi vuosi, jota olin sitten viettämässä politiikkaa opiskelevien nuorten seurassa ja olin Oulun läänin kokoomuksessa ja Oulun piirissä ja olin kokoomusnuorten liiton liittohallituksessa ja so forth. Todella antoisia vuosia. No sitten mä lähdin Jenkkeihin ja mulla oikeastaan katkesi kaikki siteet suomalaiseen politiikkaan. Oikeastaan vähän niin kuin päätöksenäkin myös. Mä olin aika väsynyt siihen, mitä kokoomus silloin teki, ja ehkä viimeinen niitti oli tää surullisen kuuluisa pakkoruotsiäänestys. Ja silloin mä tulin siihen tulokseen, että ehkä kokoomus ei ajakaan jäsenistönsä etuja, vaan ehkä se ajaa enemmänkin puoluejohdon etua. Ja mä olin jotenkin niin pettynyt silloin, ja kun mä olin lähdössä Jenkkeihin, että mä erosin silloin kokoomuksesta. Mutta kun mä tulin takaisin, niin meni 2012, niin meni ehkä semmonen vuodenpäivät ja Suomessa elettiin edelleen taantumaa. Mä olin lähtenyt Jenkeistä pois, missä elettiin jo niin kuin todella todella kovaa vauhtia nousukautta. Ja mulle olisi löytynyt sieltä töitä yllin kyllin. No ei mennä niihin syihin, miksi mä lähdin sieltä pois, mutta mun mielestä oli todella ällistyttävää, että tämmönen korkeakoulutettu hyvinvointikansa ei kykene hyppäämään siihen talouskasvun kelkkaan ja ei millään, ei karmeita käynnistysvaikeuksia ja poliitikot vaan siirtää rahaa taskusta toiseen eikä ole valmiita tekemään mitään niitä ilmiselviäkään uudistuksia, mitä Suomen olisi pitänyt tehdä ja mitä ei ole vieläkään tehty. Verotukseen, työmarkkinalainsäädäntöön ja näin päin pois. Joten päätin, että
jonkun on Juman kautta nyt tehtävä tälle asialle jotakin. Ja onneksi tämä liberaaliskene on nyt niin kuin nostanut päätään sen päätöksen jälkeen, mutta mä edelleen koen, että mulla on kyllä paikka. Paikka politiikassa kansalaisaktiivina, kansalaisvaikuttajana ja vaikuttajana ja myös sitten tulevaisuudessa kansanedustajana. Mä tiedän, että se on hyvin itsevarmasti ja ehkä jopa vähän pöyhkeilevästi sanottu, mutta se on se mun tavoite, enkä mä aio luovuttaa ennen kuin mä pääsen tekemään niitä hyviä päätöksiä, mitä Suomi tarvitsee. No miksi mä oon vielä mukana? Oikeastaan mä ehkä tämänkin mä halusin sanoa tähän, että miksi oon lähtenyt mukaan, mutta miksi mä oon edelleen mukana, niin mä oon vuosikaudet vähän niin kuin valitellut. Tai valitellut ja valitellut, mutta tavallaan silleen puoliksi kateellisena kertonut aina tarinaa mökkireissulla ja muualla, kun mä oon niin salaa kateellinen muutamalle mun hyvälle ystävälle, jotka on löytänyt todella semmoisen intohimon. Ensin ehkä harrastuksesta, mielenkiinnon kohteesta ja sittemmin niistä on tullut heille töitä. Ja mä oon ollut aina vähän silleen kateellinen, että vaikka mä tykkään monella tavalla rakennusalasta, mä osaan toimia insinöörien kanssa ja tämä ala on todella mielenkiintoinen ja todella tarpeellinen ja tässä tekee monella tavalla kaikista niin kuin huonostakin hetkistä huolimatta, niin omasta mielestäni teen tärkeää työtä. Mutta ei tämä ole sitä, mitä mä haluaisin, ei tämä rakennusala sitä, mitä mä haluaisin tähän vapaa-ajan. Ja sitten mä oon aina naukunut jätkille, että vitsikö mulla olisi tuommoinen samanlainen intohimon kohe. Ja oikeastaan tätä sähköpostia lukiessa mä vasta tajusin vuosien jälkeen, että onhan mulla. Että hyvän tähän, että mä oon vuosikauet käyttänyt tuhottoman määrän omaa vapaa-aikaa ilman minkäänlaista korvausta tämän politiikan tekemiseen. Se on jotenkin hämmentävää ajatella, että vaikka mä oon vuosia, yli puoli vuosikymmentä käyttänyt omasta elämästäni niin tämmöisen aktiivisen poliittisen vaikuttamiseen, selkeän päämäärätietoiseen poliittisen, sanotaanko, että tulevaisuuden rakentamiseen. Ja nyt mä vasta yhtäkkiä tämän viestin, tämän e-mailin perusteella mä tajusin, että hyvän tähän, että mullahan on se intohimo. Mä oon löytänyt se intohimo ja nyt mä oon toteuttanut sitä jo pitkään. Mä en oo vaan tajunnut vielä sitä. Se oli ihan semmoinen herättävä hieno hetki kieltämättä. Kiitos Herra V:lle tästä mailista. No kohta 4. Korjaan kohta 3. Mitä mieltä olet Euroopan liittovaltiokehityksestä? Tulisiko tulonsiirtoja tehdä jäsenmaiden välillä? No ei. Mitään tulonsiirtoja ja tasauksia ei tulisi tehdä jäsenmaiden välillä. Mun mielestä Euroopan unionin tulee olla siis se kauppaliitto, miksi se alun perin luotiin. Semmoinen kauppaliitto, missä tavarat ja työntekijät liikkuu vapaasti, mutta EUn ei missään tapauksessa tule olla kansallisia tai ylikansallisia pankkeja pelastava rahoituslaitos tai vimmatusti fiat-rahaa velkakupliin pumppaavaa. Tai siis talouskuplin pumppaava velkaelvytysorganisaatio tai kansallisvaltioiden omaa lainsäädäntöä neuroottisesti mikromanageroiva hallintokolossi. Eli mä koen, että mä edustan omalla politiikallani ja omilla mielipiteilläni sitä alkuperäistä ihannetta EU:sta, jossa EU on vahva kauppaliitto ja pystyy neuvottelemaan jäsenvaltioittensa äänellä ja painoarvolla kansainvälisillä kauppafoorumeilla itselleen suotuisia kauppadiilejä. Ja myös laajentaa tätä meidän vapaan kaupan aluetta, mikä on hemmetin tärkeää, että saataisiin globaalisti purettua kaupan esteitä. Se on kuitenkin kauppa on niin kuin kaiken hyvinvoinnin ja vaurauden edellytys. Sitä mä haluaisin EU:lta, mutta en tulonsiirtoja, en tasauksia, en mitään mikromanagerointia. No 4. Millä konkreettisilla keinoilla puretaan kannustinloukkuja ja tehdään työnteosta kannattavampaa? No suoraan sanottuna siis tuloveron alennus ja yleisesti ottaen siirtyminen työn verottamisesta kuluttamisen verottamiseen. Se antaisi enemmän mahdollisuuksia
palkata työntekijöitä, alentaisi yrittämisen kustannuksia, antaisi enemmän kannustimia työntekoon, lisäisi taloudellista toimeliaisuutta ja antaisi yksilöille, palkansaajille, myös tuilla eläville ihmisille enemmän valtaa päättää siitä, että mihin he rahansa käyttävät ja kuinka ympäristöystävällisesti esimerkiksi haluavat elää. Antaa suoraan keino ihmisille vaikuttaa omaan taloudelliseen hyvinvointiinsa. No se ulkosaattojen verotus, joo, se tuli. No sitten tietysti tähän liittyisi tulonsiirtojen hallittu purkaminen, mun mielestä perustulon tai mieluummin perustilin lanseeraaminen, jolloin tulojen noustessa tietenkin niinkö, ei tulisi niitä kannusten kuoppia, vaan olisi jonkinlainen tasainen, tai ihmisillä olisi mahdollisuus omalla työllään tasaisesti parantaa omaa elintasoaan, sanotaan näin. Ja yksi on, no seuraava video, mikä multa on tulossa, on opintotuen tulorajojen poisto. Se on kans yksi tämmönen, ehkä liittyy enemmän nuoriin, pieni juttu, mutta mun mielestä kuitenkin tärkeä. Kyllä kaikki tämmöiset ongelmat täytyy ratkaista, ei pelkästään isot tai muutamat tai pienet tai jollekin eturyhmälle kohdistetut, vaan ihan kaikki tulolohkut täytyy purkaa ja työnteosta täytyy tehdä meille kaikille kannattavampaa. No 5. Ja tää oli mun mielestä se vaikein. Miten huoltosuhde saadaan kuntoon? Ja ikävä kyllä musta tuntuu, että huoltosuhdetta ei saada enää kuntoon. Ja jos me ajatellaan ihan rehellisesti, niin suuret ikäluokat, tai tavallaan eläköityvät ikäluokat on edelleen isoja, eläkeläisten määrä kasvaa, eläkemenot kasvaa, sairaanhoitokulut tai yleisesti ottaen vanhuksen sote-hoitokulut kasvaa. Samalla meillä on jatkuvasti pienenevät ikäluokat. Mun ikäluokka on jo paljon pienempi kuin mun vanhempien ikäluokka. Ja nyt ikäluokat on vielä niin kuin nyt syntyvät ikäluokat jatkaa semmoista kiihtyvää romahtamista siinä syntyvien määrässä. Joten en mä oikein näe, että miten tästä päästäisi. Että totta kai huoltosuhdetta voidaan parantaa niin kuin työn tehokkuutta nostamalla ja korkeakoulutuksella. Näin päin pois, mutta ei silläkään loputtomasti voi paikata sitä vajetta, minkä nyt tämä meidän huonoksi kääntynyt väestöpyramidi on aiheuttanut. Joten en mä tiedä, onko tähän mitään ratkaisua. Ei välttämättä edes ole. Ja jos me nyt ajatellaan sitä tehokkuuttakin vaikka, niin vuonna 2016 noin 5000 korkeakoulutettua ihmistä muutti Suomesta pois. Ja se vauhti kiihtyy edelleen. Ja vaan puolet siitä määrästä muutti Suomeen. Joten meillä on aivovuoto, me jatkuvasti menetetään niitä ihmisiä, jotka tois sitä tehokkuutta, jotka tois niitä tuloja, niitä korkean koulutuksen vaativia työpaikkoja, korkean palkkatason työpaikkoja. Aika kehnolta näyttää, jos ihan rehellisiä ollaan. No lapsia ketään ei voi pakottaa tekemään, eikä se mun mielestä välttämättä moraalisesti muutenkaan oikein. Meillä nyt kuitenkin on tiettyjä ilmasto-ongelmia ja ympäristöongelmia, jotka johtuu todennäköisimmin ihmisestä ja johtuukin ihmisestä. Niin tuntuisi tosi erikoiselta niin kuin lähteä ajamaan myöskään politiikkaa, jossa syntyvyys yhtäkkiä räjähtäisi valtavaan kasvuun. Ei mun mielestä sekään välttämättä oikein. Eli en mä tiedä. Ainoa keino on nostaa tehokkuutta ja antaa ihmisille kannustimia jäädä Suomeen ja tulla Suomeen. Pääomien ihmisten, korkeakoulutettujen ihmisten, tuottavien ihmisten. Semmosia meidän pitää saada Suomeen paljon. Se on se niin kuin pelastus, mutta mihin se sitten riittää? Jos me ei tehdä reformeja, niin ihan turha toivo. Jos me ei uudisteta verotusta tavalla, josta äsken puhuttiin, jos me ei uudisteta työmarkkinoita, jos me ei uudisteta meidän sosiaaliturvaa, jos me ei uudisteta meidän järjestelmää monella muulla tavalla. Monella tavalla, josta moni poliitikko ei uskalla vielä sanoa edes mitään. Esimerkiksi nämä kasvavat terveydenhoitokulut on yksi semmoinen asia, josta tosi moni urapoliitikko ei uskalla hiiskahtaa sanaakaan, vaikka tosiasia on jo nyt se, että sosiaali- ja terveydenhuoltoalalla joudutaan tekemään priorisointia sen perusteella, minkä ikäisiä ihmiset on. Se on yksi hemmetin iso keskustelu
jota me ei ole vielä edes alettu käymään. Ja jota omaa uransa varjelevat poliitikot ei uskalla koskaan aloittaa. Siihen nähden on vähän vaikea olla optimistinen. Mutta siitä huolimatta, mä koen, että keinot on olemassa, se, että saadaanko niitä reaalipoliittisesti lyötyä läpi. Vaikea sanoa. Äänestäkää mut sinne eduskuntaan, niin katsotaan, että onko mulla mitään vaikutusta. Mä tietenkin toivoisin, että samanhenkisiä ihmisiä äänestettäisiin ympäri Suomea. Ei, yksi tere ei vielä niin kuin kesää tee, että kyllä me tarvitaan isommassa tyyppejä, joilla on kova reformihalu ja tinkimätön halu niin kuin uudistaa Suomessa vallittavia poliittisia rakenteita, taloudellisia rakenteita ja valtarakenteita. Mutta tämän pitemmittä lätinä, että mä en tiedä menikö tähän nyt 20 minuuttia vai 10 minuuttia, mutta herra V:lle tiedoksi, että jos tästä ei riitä äidinkielen aineeseen, niin laita lisää mailia, vastataan sitten yksityisesti. Mutta mä ajattelin, että tämä saattaisi olla jotakin semmoista, mikä kiinnostaa muitakin kuin äidinkielen esitelmänsä tai henkilökuvan kanssa painivia lukiolaisia. Mutta tosiaan, tämän pitemmittä puheitta ei muuta kuin palataan ensi kerralla. Se on moro. Moro! Mä oon Tere Sammanlahti, vapautta rakastava insinööri ja kokoomuksen kansanedustaja ehdokas Uudeltamaalta. Jos nää haluat jeesata mua tällä eeppisellä matkalla eduskuntaan, niin muistathan tykätä, kommentoida ja jakaa näitä somesisältöjä. Äläkä unoha vinkata myös kavereillesi ympäri Suomea, erityisesti Uudeltamaalla. Ja te tuhannet ja taas tuhannet rahalahjoituksen tekemistä miettineet löydätte tarvittavat tiedot tästä ruudulta tai tuosta alta. Suuret kiitokset kaikista mahdollisista tuesta. Palataan viimeistään vaaliuurnilla. Se on moro.